Nämä kaverit tässä ovat laamoja. Hyvin rumia ja härskejä, hyväkkäitä. Taitavina räkiöinäkin tunnettuja. Näitä laamoja käytetään täällä Andeilla kotieläiminä. Heistä saa villaa. Ja sitten he kanniskelevat täällä esineitä pitkin näitä vuoren jyrkänteitä. No, otetaan sauhallisesti. Niin, ei kai siinä. Me jäämme näiden taitavien räkiöiden kanssa pieneen skabaan tähän. Aletaan heittää aivareita. Jos sopii, minä aloitan. Aika huono. Ei ollut kovin hyvä sun vuoro. Anna mennä. Mä voitin. Mä voitin räkimiskilpailu. Sillä lailla. Tuleeko? No anna mennä. Suoraan linssiin.